Hei vaan taas sinne kotiin. Meillä on täällä tällä hetkellä 2 prosessia käynnissä. Rauli tuolla takana tekee meille vielä makkarapuuta suurella innolla, voimalla ja onnella ennen kaikkea. Joka palaa näköjään erittäin hyvin, kun me katosta tähyilemme. Ei mitään, Rauli, hyvältä näyttää. Ja sen lisäksi mulla on vielä täällä toinenkin operaatio, koska meillä on ollut tossa nyt 2 vuorokautta lämpeämässä meille nuotio, joka on pitänyt meidät lämpimänä. Niin mä nyt kiitokseksi metsälle, niin mä pesen tätä yhtä puuta. Tää on niinku tämmönen viimeinen voitelu, joka voidaan sanoa, että kiitokseksi, että olette meitä lämpimänä pitäneet, niin minä nyt sinua hyvällä pidän. Tää on vähän niinku, jos vapaaehtoistyötä joku on tehnyt, niin vanhuksiahan pääsee pesemään. Ja sellaisia, jotka siihen apua tarvitsee, niin meille on samalla tavalla Raulin kanssa tärkeää, että saadaan hoitaa luonto siihen kuntoon, jossa he ovat meitä niinku auttaneet ja kunnossa pitäneet, niin ei mitään pahasti mustunut puu. Minä sinut siitä puhtaaksi hinkkaan.